Tästä se lähtee taas kerran. Se on Mäkki taas täällä, terve. Kuten tänään kesänä on joulu meillä. Eli meillä on jopa toinen Gunfiren unboxaus. Kuten näette tästä mallista. Täällä on aseita. Täällä pitäisi olla 5 kappaleita aseita. Näistä on ja pari muuta osaa. 2 asetta on mun, 3 on mun veljen ja 1 osa on mun kaverin. Eli katsotaan. Lähdetään aukaisemaan tätä hienoa roskaa. Kiitos Oli. Tää tulee sisältämään syöpää, mutta se on hyvää. Alex, sun haulikko! Paljon tää maksoi? 5 € vai onko se 6 € jopa? Ei hitto, se tulee tää. Hei homo! Näissä hienoissa paketoissa, kun tietää, että on tämmönen paketointi, niin on erittäin laadukasta tavaraa. Ja täällä tuli pattereita mukana. Hylsyjä. Onks tää ihan hylsyllä toiminut? Oi vittu, Alex. Sulle tuli hylsytaskukin. Alex, toivottavasti nää kuulot itse. Hei, tää on itse asiassa aika hyvä. Alex. Ruuvimessillekin. Ui saatana. Ui, että nyt on kyllä taattua Kiinan laatua. Ja lopussa tuli, ei täällä on myös sulle tämmönen Anjamin tai toi. Tää kuulostaa niin hyvältä. No niin, ja jatketaan tästä sitten. Itse asiassa, kyllä mä tosta kyllä maksasin 5 €, mutta ei toilla nyt hemmetti voi pelata. Hei, täällä on tää FMA on tämmönen 45 asteen kahva. Mä tilasin 2 niitä. Ai niin, mä tilasin myös tämmösen Silence Silun. Mun kaveri tilas tämmösen Backboxin. Onks tää edes toiminut? Tässä on ainakaan taskulamppu. On tässä... Hei, tää... Itse asiassa tää toimii tää. Nyt lähtee. Tää tuntuu metalliselta. Homo, mua on se. Alex, täällä on sulle toinen. Ai, oi vitsi. Tän takia ei osteta, mutta tää maksoi 3 €. Tän takia ei osteta kuulla. Mä en tiedä, jos tässä on hopappia. Tässä ei taida olla hopappia. Mutta yllättävän hieno laatikko on kyllä pakko kieltämään. Mutta nyt meillä on tärkeimmät, isoimmat. Meillä on näitä 2 itse asiassa. Mut niin, nyt sitten viimeiset isoimmat paketit. Tää on metallista paskaa. No,
Helvetti, tästä tuli tää tähtäinkin mukana. Toi on mun homma. Niin, mutta täällä on toinen alla. En mä kyllä, ei oo hirveen korkeita odotuksia tästäkään. Tää maksoi meinaa. Tää on ollut 60. Mä maksoin tästä niin paljon kuin 12 €, niin tää oli niinku... Tää on tämmönen autism-paketti nyt tämä. Saas mä ampua sua? Tähtäinhaulikko. Vittu mitä paskaa, mä en saa tätä kiittää. Tää on kyllä semmoinen laitos, ettei mitään järkeä. Mä nyt vähän katselen, että miten tää toimii, niin tää vaatii vähän niinku... Sanotaanko... väkivaltaa toimijakseen. Materiaalina muovi. Ihan paskaa. Ihan kauhea paskakasa. Mä en ikinä maksais tästä 60. Ei ikinä. Mä rikoin tän. 60 sä saat paljon paremman laatuisen haulikon kuin mitä tää on. Sinne lähti tähtäin. Ihan umpisurkeen paska. Mutta... Ja tosiaan tää on muovia. Tämmöseen Jonne-aseet tänään. Muovisempi kuin sun muna. Niin. Tämmöiset aseet tänään. Autismitaso nousi. Omistas kasvaa fidget spinners jumalauta. Seuraavaksi varmaan ammutaan fidget spinnereitä. Mitä mieltä olisitte? Oisko jotain? Näillä paskoilla. Mut nää on tarkoitettu perseilyyn. Näitä ei oo tarkoitettu pelaamiseen. Tai no ainakaan meillä. Se varmaan menee rikki jo ennen kuin tää video tulee julki nää aseet. Niin. Perkele! Mä en tiedä mikä tässä on, kun täytyy kovaa vetää. Siellä on joku juttu, joka ei sitten toimi ihan kunnolla. Niin, tämmöset aseet tänään. Paras ostos taisi ehkä olla se pieni ase. Noi kuulat lentää ihan hitos. Siinä on hoppia. Mä varmaan voisin sanoa, että ne on varmaan 12 grammasia mitä tossa on, mutta mä uskaltaisin jopa käyttää 25 tai ainakin 20, et toimis. Mutta tämmöset tässä aseet ei oo tänään. vittu paskaa irti. Ja se on ensi viikon moro. Käytetään vasta stödet vaan. Tässä on jopa säädettävä hop-uppi. Hei, ne alkaa toimia paremmin, jos näitä vähän aikaa ampuu. Kuka siellä meni? Vittu, tästä unboxausta tuli kyllä niin kovaa. Mä lähden nyt hoitoon, sori. Se on ensi viikkoon! Se on morjes, tai milloin mä nyt sitten pääsen hoidosta pois. Mm.